Pate. Miksi sä lähdit ehdolle vaaleihin? Tätä kysymystä on tullut aika moni mulle esittämään tässä viime aikoina. Ja syy on itse asiassa melko yksinkertainen. Mä haluan oikeasti olla vaikuttamassa asioihin ja erityisesti siihen, että nuorten näkökulma otettaisiin nykyistä paremmin huomioon kaupungin päätöksenteossa. Toisekseen mä oon ollut aikaisemminkin jo ehdolla vaaleissa, mutta silloin mä en tullut valituksi. Nyt oli viimeinen chanssi lähteä iän puolesta mukaan, niin nyt mä ajattelin, että tällä kertaa mä teen asiat ihan täysillä. Äänestysaikaa on vielä tää ja ensi viikko. Sä pystyt äänestämään joko omalla koulullasi tai jos sä opiskelit jossain muualla kuin Espoossa, mutta asut kuitenkin täällä, niin Espoon asiointipisteellä. Mä oon siis ehdolla numerolla 38 ja ottakaa ihmeessä myös mun TikTokki Instagram-tili hallintaa tunnisteella @PatrickJereMarkus ja sinne mä päivitän joka ikinen arkiaamu koulut, jossa äänestetään.